Terveisiä täältä vanhalta Kolmostieltä. Ollaan täällä Hyvinkään ja Riihimäen välimaastossa. On nyt maratonohjelma alkanut tässä pari viikkoa sitten. Ja sunnuntaisin on tarkoitus tehdä näitä vähän pitempiä lenkkejä sitten. Tänään ajattelin vaihteen vuoksi tulla tänne vähän maantiejuoksua, eli ihan tätä vanhaa Kolmostietä, jonka vierellä tuossa menee sitten tää uudempi moottoritie. Ja täällä on oikein rauhallista juosta, mitä nyt joskus menee rekat vähän läheltä, mutta mukavaa. Joo. Nämä sunnuntailenkit on siitä kivoja, että täällä ei oo vauhdilla mitään väliä. Kattelee vaan vähän sykemittarista, ettei sykkäät nouse liian kovalle. Täällä on lupa pysähtyäkin vaikka välillä sitten kuvaamaan vaikka jotain tai syömään, jos tulee nälkä kesken matkaa. Mulla on tämmönen Salomonin juoksureppu täällä selässä sen takia, että mä oon saanut tänne 1,5 litraa vettä ja sit mulla on täällä urheilujuomaa 0,5 litraa toisessa rakossa. Ja helposti saa matkalla juotua tästä. No niin, Pertti taas. Justiin pysähdyin tossa ja otin vähän välipalaa keksiä ja nyt on 2 tuntia juoksua takana. Lihakset toimii vielä ihan kivasti. Pikkusen tietysti jäykistyy jonkun verran, mutta tässä on pitkällä lenkillä aina tärkeää, että noin sykkeet pysyy matalalla, että niin sanotun aerobisen kynnyksen alapuolella, jolloin tämä maitohappo huuhtoutuu vielä hyvin tuolta elimistöstä pois. Sitten riittää, kun vaan venyttelee vähän illalla. Illalla niin ei tarvitse sitten mitään kipuja ja muita kärsiä pitkillä lenkeillä. 2 tuntia takana vielä tässä semmoisen 3 varttia, jos tarkoitus mennä kotiin päin. Muistakaahan tekin käydä lenkillä. Vai mitä? Terve!